näin, että veli Pekka Ketola tulee jakamaan Kanadan maljaan, eli pojan. Ja se on kyllä sellainen hetki, että siinä on Vellu. Ja kaikkien näiden vuosien jälkeen tämä on hieno hetki. Ollaan hetki ihan hissukseen. Tässä on ässät ja Vellun vahvemmilta käsiltä. Savinainen vähän risti uuden ripuriranteeksi, mutta nyt ei tullut ripuriranteelta toi ainakaan toi. Ja Ude pelasi hienosti ja tää on hieno hetki pelaajalle ja yleisölle. Tää on niin hieno, että sä menet tossa ja kierrät toi kädessä ympäri ja saat kiitoksen paneelta, niin ton parempaa ei oo. Paitsi ehkä se saunailu tossa illalla vielä. Toi on hieno hetki. Ja mä luulen, että sekä studiossa että katsomossa saattoi vierähtää äsken muutama kyynel, sillä sen verran ne, jotka yhtä asioiden taustoja tuntee, niin se, että Vellu oli antamassa tuon palkinnon ja jakamassa mestaruuspokalin, niin se oli sellainen hetki, että se on myöskin kuvastaa tiettyjä elämän hienoja asioita, kuten anteeksi antaminen ja semmoisia juttuja, mitkä urheilussa on niinku myöskin tärkeitä. Niin, kyllä. Ja nyt on haastattelu Iirolla siellä ennen kuin tässä mennään ihan sentimentaalipuolelle. Ville, sä oot käynyt aika pitkän matkan SM-liigaan ja kapteeniksi vähän erilaisen tien kuin muut, niin minkälaiset ajatukset tuossa tiivistyi, kun kannu harteille nousi? Tässä oli niin pihalla vielä, ettei en tajua oikein mitään mistään. Jossain vaiheessa tulee aika vaikea ollut mun polku, mutta kun ton kannun pääsee nostamaan, niin kyllä niinku aika paljon saa tekemistä anteen. Minkälainen ryhmä teillä tässä kasassa on, kapteeni sanoi? Ihan älytön ryhmä ja en ole noin sitoutunut jengiin nähnyt niinku missään. Tää jengi on käynyt semmoset alamäät ja ylämäät, että ei tässä mitään järkeä. Voisin kuvitella, että Porissa tulee olla aika isot juhlat. Täällä on huomenna varmaan pyhäpäivä. Kiitos. Kiitos. Niin siinä arveli kapteeni Uusitalokin, että Porissa on huomenna vapaa päivä. Ja kyllä tää nyt sitä etelee ja tietysti tässä on nyt sen aika ja paikkakin. Juhlat on kovat ja tässä nousee Mika Niemen käsille. Ja taisi olla niin, että Niemi oli Ässien paras pistemies näissä pudotuspeleissä. Aivan loistava, johti ykkösketjua ja aivan törkeä hienosti. Purilaisena kumminkin olla tossa nostamassa toi ylös vielä, niin Kyllä. Ja haastattelu on Iirolla valmiina. Vellu Ketola, sinä olit se kapteeni, joka edellisen kerran tässä hallissa nosti Kanadan maljaa kohti kattoa. Nyt ojensit sen tälle nykyiselle kapteenille. Minkälainen hetki? No todella hieno fiilis, kun ajatellaan nyt yleensä porilaista urheilua ja ajatellaan Ässien. Niin onhan se ihan selvä asia, että on niin fantastinen hetki, kun ollaan vaan voi. Tämä on erittäin hyvä Porin kaupungille ja Porin Ässille. Me kaikki kasvoimme varmasti 10-15 senttiä tänään. Tosi hieno fiilis. Minkälaisia ajatuksia sinulle henkilökohtaisesti tästä mestaruudesta tulee? Muistuuko mieleen vanhoja muistoja edellisestä kerrasta? Kyllä tulee. Ja tiedän mitä poikien fiilistä tällä hetkellä on tosi fantastisesti. Ja täytyy sanoa kyllä, että itku melkein tulee linssiin. Kyllä on tosi hieno homma ja olen erittäin ylpeä poikien puolesta. Kiitos paljon, Vellu. Kiitoksia. Vellu Ketola on ylpeä poikien puolesta ja tässä on yksi poikien poika, pudotuspelien paras pelaaja ja huikea maalivahti Antti Raanta. Ja mitä Masa sanot? Vellu antoi siinä respektiä tai sitä, että tämä on iso juttu Porin kaupungille ja Ässille ja koko jengille. No ihan varmasti. Ässät on kuitenkin niin kuin pienen kaupungin joukkue SM-liigassa ja 35 vuotta edellisestä mestaruudesta ja pitkäjänteistä työtä. Ja tässä ei myöskään sovi unohtaa Jukka
Hirsimä ja Mika Toivola duunia, mitä he on tehnyt tuolla taustalla. He on ollut pitkään mukana, pitkän linjan kiekkomiehiä, hyvin pysynyt tuolla taustalla, mutta on ollut tekemässä näitä tärkeitä päätöksiä tässä, että tämä joukkue, valmennus ynnä muu on pysynyt kasassa. Ja mä voin taata sen, kun tässä katselee tästä studiosta tätä yleisöä, niin yksikään porilainen ei ole tänään poistunut hallilta. Eli täällä on edelleen varmaankin saman verran porukkaa, jos ei nyt muutama tamperelainen ole lähtenyt jo sitten kotimatkalle, mutta ei heilläkään ole syytä häpeää, mutta juhlat ovat tänään kotikaupungissa. Ja jos urheilun dramatiikkaa, sitä draamaa voi joskus käsikirjoittaa täydellisesti, niin se on tehty tänään, koska tämä oli pitkään aikaan paras ottelusarja SM-liigan finaaleissa ja tänään kotiyleisö Porissa sai palkinnon ja joukkue voitti ratkaisevan finaalin kotiyleisön edessä. Kyllä, ja sitten kun saadaan vielä kauempaa tämä koko Sien niin kuin tarina, siellä 12, siellä Tepsin kanssa mä muistan, mä seurasin molempia joukkueet samassa, Tepsi jäi sinne, Ässät lähti nousuun, valmentaja ilmoitti, että ei jatka enää, ja tarina tänne asti kotiyleisö eteen, kannu käteen, niin eihän voi paremmin kirjoittaa tarinaa. Haastattelu on valmiina, Iiro Jäällä, ole hyvä! No nyt on sitten haastattelussa Porin suosituin raumalainen. Onneksi olkoon mestaruudesta, Palanen ajatuksista. Mahtavaa, kerrassaan mahtavaa. Vaikeuksien kautta voittoa. Tammikuussa oli vähän itselläkin uskokoitukset, että päästäänkö edes playereihin, mutta sitten alettiin tekemään joukkueena hommia ja on aika hieno päättää tällaisen juhlaan. Se oli aika tiukkaa katseltavaa toi loppupeli. Vieläkö sä muistat ne hetket, minkälaista siellä maalilla oli olla? No, oli vaikea peli kokonaisuutena itselleen. Ei tullut torjuntoja oikeastaan. Ei päässyt sillä hyvin rytmiin, mutta kyllä toi loppu oli taas sellaista taistelua, että jätkät heitti itseensä likoon ja ei montaa kertaa nähnyt kiekkoa, kun sieltä tuli sieltä viivalta, että joku meidän äijä taas blokkassa. Ja sitten kun näki, että 5 sekuntia on jäljellä, niin sitten uskalsi vähän hymyillä, mutta aika piukkaan meni. Pudotuspelien mestaruuden lisäksi sulle ojennettiin myös MVP-palkinto. Minkälaisia ajatuksia siitä? Ei olisi varmaan paljon paremmin voinut tää pudotuspelisesonkin mennä. No ei voi valittaa kyllä. Et hyvin hieno pelata tuon joukkueen takana. Et siellä on välillä kun on huono päivä itsellä ja tulee vähän pomppuja kiekot, niin meidän äijät sit taas heittää ne pois siitä maali edestä ja sai hyvän itseluottamuksen päälle ja antoi vaan palaa. Ei miettinyt turhiin, että antoi vaan rennosti mennä, niin tässä on kiitos sitten. Varmaan samanlainen meininki tulee olemaan tulevissa mestaruusjuhlissa. Rennosti eteenpäin. Kuinka kauan ne kestää? No, katsotaan hitään. Ainakin 2-3 päivää nyt tähän alkuun ja sit mietitään tulevaa, mutta terveisiä haluaisin lähettää Lilianille, Adelialle, Bradleylle, Pertulle ja Karolle. Kiitos kannatuksesta, että huomenna tulee pelipaita teille sitten. Terveys meni perille. Onne Antti. Kiitos. Antti Raanta, onnittelut Antille, kiitokset hienosta kravatista. Ja Antti on semmonen mies, hän sanoi, että 5 sekuntia ennen loppua hän uskalsi hymyillä, mutta tämä mies on uskaltanut hymyillä. Hän on siinä poikkeuksellinen kiekkomies, että hän uskaltaa hymyillä myöskin ennen peliä ja pelin jälkeen. Ja se on just hänessä hienoa. Hän ottaa asiat tosissaan, mutta on kuitenkin riittävän rento ja sen takia noi torjunnat on ton näköisiä. Mitä lisättävää, että hänellä on jääkiekko niin oikeassa perspektiivissä, että se on iloinen niin kuin vakava asia siinä mielessä uskaltaa kumminkin. Ei ole pakkovoitto mielessä, kun on mahdollisuus onnistua ja siten hän pelaa. Siellä muuten äsken nosti Aki Uusikartano kannua ylös. Mies, joka oli täällä 2006 keväällä. Silloin kun me aloitettiin 4 pelit ja me näytettiin ekaa kertaa finaalit, niin Aki oli täällä mukana. Silloin ST pääsi lähelle täyttymystä, mutta hävisi finaaleissa HPK:lle. Nyt voi Akikin nostaa kannun patapaidassa ilmaan ja olla iloisena tästä. Joo, ja hänhän mietti jotain, puhetta oli, että pelaako tutossa ja missä pelaa, niin katsotaan, kun hän tuossa saunaa vähän aikaa mietti uudelleen, koska hän oli erinomainen näissä peleissä, että kelpaisi varmaan aika monelle joukkueelle, että todella monipuolinen ja teki tärkeitä maalejakin vielä. Ikäinen kaveri, niin ei todella tarvii vielä miettiä mitään muuta kuin jatkamista. Hän pelasi loistavat playoffit. Kuunnellaan muuten hetki. Tää laulukulttuuri on nimittäin Porissa paikalla ja tää on hienoa. Nyt lauletaan nimittäin Patasydän täällä.
Tössöt, mikä teki sen, just niin kuin laulussa sanotaan. Ja aika moni tuntuu osaavan noin sanatkin tää. Niin, ja tää luulen, että on aika monta semmoista, kun on laulanut just silloin 2006 viimeksi ja sit sen jälkeen ala-asteen pakotettuna musiikkikokeissa. Kyllä täällä vedellään nyt tunteella ihan jokainen. Siellä on nyt mies valmiina, joka lanseerasi iskulauseen näihin finaaleihin. Veli-Matti Savinainen on Iiro Harjula haastattelussa. Veli-Matti, aika hieno hetki varmasti sinulle henkilökohtaisesti ja koko joukkueelle ja Porille. Kerros vähän meille, mitä päässä pyörii. No kyllä, aivan mieletöntä, että siinä vaiheessa kun saatiin purettua niin viimeisen 10 sekunnin jälkeen kiekko keskialueelle, niin kyllä se oli yhtä tunne myrskyä tuolla kehossa, että ihan mieletön fiilis tuli kyllä, täytyy sanoa. Oliko se pokaali painava? Oli se kyllä vähän, ei olisi uskonut, että on noin painava, mutta oli kyllä. Tän takia on punttia tehty. Kyllä, kesäsi ollaan punttisalilla oltu. Minkälaiset juhlat tästä starttaa? No en tiedä, kai jos muutama viikko, puolitoista menee kaiken näköisissä hulavaloissa ja porijuhlissa ja kaiken näköiset. Hienoa. Ollaan kyllä ansaittu niin kaiken näköisiä juhlia. Kiitos ja onnea. Kiitos tosi paljon. Onneksi olkoon myöskin Veli-Matti Savinainen ja juhlat alkaa! Onhan tässä nyt yksi näistä patasydämistä ja taistelijoista ihan parhaasta päästä. No se on ihan varma, että ja kultakypärän päässä kuitenkin tämän playoff-sarjan perässä, eli kyllä se jotain sanoo. Sen lisäksi, että hän on tehnyt pisteitä, niin myös tämä järjetön määrä töitä sekä ylialivoimalla, niin ihan huippua. Sitten taitaa olla kuuluisan mestaruuskuvan vuoro. Hei, tää kuva säilyy ikuisesti, mikä nyt otetaan. Te olette poseerannut molemmat Suomen mestareina tässä kuvassa. Millaiset muistot tästä hetkestä jää, kun jälkeenpäin katselee sitten vuosien jälkeen tätä kuvaa, tätä joukkuekuvaa? No, alkuun ei hirveästi, mutta sitten vuosien jälkeen, kun niitä katsoo ja rupeaa miettimään, tai toikin oli ja toi oli, että yllättävän nopeasti nämä asiat sitten kuitenkin unohtuu, kun on pelaajat vaihtuu aika usein, mutta ne on hienoja muistoja, noin kuvat kannattaa kyllä säilyttää hyvin pitkälle, että niitä on kiva katsella vielä vuosienkin päästä. Elämässä kaikenlaista tapahtunut ja isoja asioita, mutta kyllä mä edelleenkin näen sen 95 Tepsin joukkueen, niin kyllä mulla tulee mieleen just semmoisia, että varmaan mitä heilläkin on, että kun yhtenäinen joukkue, mitä kaikkea muutakin me tehtiin yhdessä, miten me luotettiin toisiimme, just semmoiset hienot ystävyysarvot ja samoin kaverit kun näkee vieläkin, niin se on kyllä mistä on jäänyt semmoiset, kun harvasta asioista jää elämän mittaisia muistoja, niin se on yksi. Ja vaikka tämä joukkue näiden juhlien jälkeen, kaiken näköisten juhlien jälkeen, jotka jatkuu vielä viikkotolkulla, niin kuin Veli-Matti Savinainen sanoi, niin vaikka sen jälkeen ei yhdessä ollutkaan sitten enää yhtenä joukkueena, koska väistämättä niin käy, että aina joukkueet muuttuu ja vaihtuu, niin justiin nämä hetket ja nämä kuvat, niin ne säilyy niin kuin ikuisesti kuitenkin. Varmaan ja se, että kun tää on todella niin harvinaista herkkua, että siinä tulee semmoisia ihmissuhteita ja muuta. Ja tässä vaiheessa ei kukaan muista enää tai ei tarvitse miettiä, että kuka teki pisteitä ja kuka teki maalin ja kuka torjui kiekkoja. Kaikki on yhtä tärkeitä tällä hetkellä. Ja siellä taisi Marttisen jälkikasvun päästä myöskin mestaruusjuhliin mukaan. Ja onhan tää tietysti jälkikasvulle myöskin semmoinen paikka, vaikka he eivät varmaan Jyri-lapset paljon muistakaan tästä hetkestä, niin hieno juttu. On ja varmaan just isälle vielä hienompi, että se kumminkin niin ylpeä niin ottaa ne omat rakkaat ihmiset siihen ja jakaa se kumminkin tämmönen kaikki ilo on aina parasta jaettuna, vaikka se on klisee, niin näinhän se menee. On se joukkuekaverin kanssa tai rakkaiden ihmisten. Kiitetään kotiyleisöä ja kotikatsomoa samalla. Tää on ollut ihan mieletön tämä porilainen yleisö ja tämä kiekkokulttuuri ylipäätään tää Osku. Se mitali jokaiselle 6400, niin kuin meidät voisi ehkä jättää ilman, mutta saatiin mekin S-tutti kumminkin. Ja niin ja tavallaan niin kuin kyllähän varmaan he tavallaan sen kokee saaneensa ja saamansa, koska kyllähän tämä on siinä mielessä yhteisöllinen juttu, että kyllä tämä yleisö, kun sä menet tuolta kysymään, niin mehän tämä kulta voitettiin. Tämä on kaikkien juttu, tämä on kaikkien porilaisten juttu tällä hetkellä ja nämä ihmiset, jotka tänne halliin on päässyt tämmöiseen peliin, kun halli on loppuun myyty, niin hekin tulee muistaa tämän vuosia eteenpäin tästä. Tää joukkue on vielä semmonen ja tuore jätkiä tämmönen
kansanjoukkue oikein niin parhaassa ja hyvällä, niin mä luulen, kun juhlat alkaa, niin mä olen näistä sulassa sovussa näiden seisomaan katsomon kundeen kanssa tuolla jossakin paareissa ja siellä halataan ja vähän tirotellaan, niin mä oon aivan varma, että sitähän tää tulee olemaan tää 2-3 päivää. Että Joo, ei tarvii S-pelaaja yksin olla baarissa, jos joku sattumalta menee baarissa. voi jättää vaikka lompakokin kotiin. Se joku tarjoaa, hei. No hei, mä sen verran haluan vielä, kun me puututtiinkin tuohon Karri Kiveen ja päävalmentaja Kiven tarinaan ja siihen, että Karrin urakka ei täällä Porissa nyt enää jatku, mutta jos se nyt piti loppua johonkin kohtaan, ehkä se tulee vielä joskus jatkumaan, mutta jos se johonkin kohtaan piti loppua, niin nyt on se ihan hyvä paikka. Mitä te sanotte Kiven edesottamuksista nyt tämän kevään aikana? No kyllähän tää oli käsittämätöntä, että varmasti tuossa siinä huonoimmilla hetkillä niin oli monen näköisiä ajatuksia Kivelle ja joku olisi jo ehkä nopeamminkin tehnyt vaihdoksia ja tällä lailla, mutta he sitten kuitenkin Kivi sai vietyä tämän paketin loppuun asti ja se millä tyylillä ja miten kuitenkin rauhallisesti nuorena kokemattomana valmentajana hän hoiti nuo haastattelut ja muut, niin hän on näyttänyt, että hänessä todella on eväitä valmentajaksi ja mun mielestä Suomen jääkiekkoliitto saa olla todella tyytyväinen, että he saa tommosen valmentajan 20 maajoukkueeseen. Se on ihan totta. Kaikkeen tähän yhdyn ja sitten vielä sanon sen, että jos ajatellaan hänen tulevaisuutta, niin kuin vaikka Porissa, no okei, se loppuu nytte, mutta kyllä täällä on aina sitten jossain vaiheessa, kun halutaan valmentaja vaihtaa tai tulee se aika, niin kyllähän Kivelle soitetaan ja kysytään, sattuisikohan mies olemaan vapaana. Ja kyllä hänen varmaan täältäkin joskus vielä löytyy se valmennuspaikka. No jos mä nyt saman tien luon sen katseen vähän pidemmälle, koska kyllä tää nyt jättää tietysti sen kysymyksen siihen, että mitä tuleva kausi. No eipä se nyt tuo sitä kysymystä, vaan meillä on siellä Iidolla haastattelu valmentajat. Pysytään edelleen tässä hetkessä ja mennään sinne jään pinnalle. Joel Armia aika harva ihminen on katsomosta ja tästä hallista poistunut. Miltä nyt tuntuu? No hyvältä ja sitten aika tyhjältä kuitenkin. Ei tätä vielä varmaan tajuu sillä lailla oikein, että ollaan mestaruus voitettu. Vähän tuntuu, että on joku äijä vitsi että ollaan voitettu jotain. Osaako sitä yhtään muodostaa päässä minkälaista kuvaa tästä finaalisarjasta? Aika jännää katseltavaa se oli. No kyllä tää oli, että mun mielestä just se taistelu, millä tultiin sieltä, että Tappara teki siellä Tampereen peleissä just viime hetkellä maaleja, mutta jotenkin kaivettiin itsestään se irti, että tää ei ollut tässä eikä luovutettu missään vaiheessa. Ja sitten Tampereella, kun pelattiin se 5. peli ja voitettiin se, niin siitä ihan uskomaton fiilis tuli siitä ja tänään oli hirveä taisteluvoitto. Uskomaton sarja oli. Oliko muuten sinulle tuo pokaali painava? Savinaisen Vellu sanoi, että kyllä se jonkun verran painaa. Pakko myöntää, että en ole käynyt nostaa vielä. Parempi pidetään noiden vahvempia äijä käsistä, että ei tipu. Kiitos. Kiitos. Joel Armia, ja vaikkei tänään tullutkaan sitä Joel Armian iltaa, niin tämä ilta on myöskin isolta osalta Joel Armian. Ässien lahjakkain juniori ja nuori pitkään aikaa ja sellainen kaveri, joka nyt sai palkinnon ja saattaa olla, että Joppekin lähtee kohti isompia kaukaloita ja vieläkin suurempia haasteita, mutta hän saa nuorena pelaajana siirtyä, jos lähtee Pohjois-Amerikkaan, niin sinne Suomen mestarina ja se on aika hieno juttu. No niin, ei hirveästi näitä pelaajia ollut, jotka tavallaan tämän ikäisenä mestaruuden saa ja sitten saman tien lähtee, jos hän on lähdössä, mutta nämä on hienoja kokemuksia ja varmasti opettavaisia aikoja ollut hänelle ja hänen on helpompi sopeutua ja päästä siihen ison maailmaan sisään. Sanon vielä sen, että miten hän kehittyi tässä kauden aikana. Hän on ihan loistavaa yksilötaito ja taitava pelaaja, mutta mikä määrä hän teki töitä, kun usein me nähtiin hänet takakarvaamassa, taklaamassa, luomassa tilanteita menemässä maaliin eteen. Hän otti askeleita ja ainakin mun niin usko hän NHL kasvoi ihan huimasti siihen, miten mä näin, miten mies pelasi. Ja täytyy muistaa, että hän on vasta 19-vuotias. Ja hän on erittäin rauhallinen, kun nähtiin, järkevä persona. Mä uskon hänelle kyllä hyvää uraa. Ja haastatteluun sinne jää pinnalle mestaruustunnelmiin. Eero, aika hieno hetki takana ja varmasti hienoja hetkiä vielä edessäkin tämän illan aikana. Mitä sä olet toistaiseksi juniorille kertonut, miltä tuntuu voittaa mestaruus? En ole vielä paljon ehtinyt puhelemaan, mutta ihan huomaton fiilis, että ei olisi... Alkukausi oli vaikea, sitten tuli seuravaihto ja sitten sain lisäluottoja ja itseluottamuksen takaisin alkoi homma kulkea. Nyt olen tässä, ihan mahtava fiilis.
Kovasti tuntuu juniori haluavan mikrofonia hanskaa, mutta kysytään vielä isältä sen verran, että siinä aika monesti pääsit tässä finaalisarjassa maalin makuukin. Minkälainen kuva jäi tästä finaalisarjasta Tapparaa vastaan? No ihan huikeet fiilikset, et en olisi tosiaan alkukauden odottanut mitään tämmöistä muutenkaan. Sitten tuli onnistunut, tietysti hienossa kentässä saanut pelata ja Uuskartanon kanssa, niin tykännyt koko ajan pelata. Et siinä saa kiekko paljon ja hienoa ollut. Kiitos Eero ja onnea teille molemmille. Kiitos. Kiitos. Onnellinen mies, Eero Elo. Onnittelut myöskin Eerolle kaikkien niiden haasteiden ja vaikeuksien jälkeen, mitä hänenkin uralleen mahtuu. Niin kuin hän itse sanoi meille joku peli sitten, että hän on nyt onnellinen, ja mä luulen, että hän on nyt erittäin onnellinen. No, ihan varmasti. Hän sai rooli kasvo täällä Porissa huomattavasti siihen, mikä hänellä oli. Ja pikkuhiljaa se rooli kasvoi entistä enemmän ja finaaleissa oli erittäin tärkeä pelaaja. Pilman on muuten saanut pukukopissa nyt tämä boksautusekspertin roolin, eli siellä on pikkasen kuohuvaa jo valmiina ja porilaisyleisö on täällä edelleen seistää ja juhlitaan ja jätket painelee koppiin, mutta yleisö pysyy täällä edelleen ja tossa nähdään sitten sitä tunnelmaa, minkä harva näkee, eli me nyt pystytään ne tunnelmat välittämään myöskin tuolta kopista ja siinähän se sitten tiivistyy myöskin se tavallaan se yhteisyys ja se, että ollaan porukalla tässä ja tässä ollaan me. Siihen asti kun kopiovet on suljettu niin kuin tavallaan medialta, okei meidän kamera on paikalla, mutta silti se on siinä vaiheessa semmoinen yksityinen ja poikien ja joukkueen oma tilaisuus. Se on oma juttu ja siinä nähtävästi nyt auttakaa joku Ville. Uusitalon Ville, jos hän vaan jaksaa, niin lähtee. No Jorma oli, meidän päällikkö oli siellä apumiehenä, jos tarvitaan. Kyllä, mutta lähtee pojan kanssa koppiin ja pikkuhiljaa joukkue kerääntyy sinne ja ovi kiinni ja poika koppiin ja Kato, se tulee vielä pieni kunniakierros ennen kuin mennään. Kunniakierros. Ei malttanut Ville vielä lähteä koppiin. No, pistit Veikkauksen koppioon ja sitten sen jälkeen yksi menossa. Käytä hetki hyväksi. Saa vielä nauttia sen hetken ja tässä tietysti tyttöystävät vaimot ja Se on pieni pusu ja 3 päivän päästä nähdään. Elämänkumppanit, jotka on ollut tärkeissä roolissa ja kiitos kuuluu myöskin heille isolta osin. Että. Joo, kyllä ne joutuu kuule kuuntelemaan, kokemuksestakin tiedän, ne joutuvat kuuntelemaan kaikenlaisia juttuja, mitä välttämättä ei halukkaan, sitä tuskaa, mitä on ollut kauden aikana ja kaikkea. Mutta toki sitten tietysti pääsee jakamaan myös sitä iloakin, että kyllä sinne on tärkeässä roolissa ilman muuta. Kyllä. Mun täytyy sanoa, että tämän päivän jälkeen suhtautumiseni porilaisuuteen ja porilaisiin ei ole koskaan enää ennallaan, sillä mä niinku tavallaan ihailen sydämeni pohjasta siten, miten tämä yleisö on elänyt mukana näissä tunnelmissa, näissä finaaleissa. No se on totta, tää on kyllä avannut munkin silmiä, että usein finaalin on nähnyt ja kokenut, mutta tää on jotain ihan uskomatonta. Masakin saa tuti sieltä S-tutin laajaksi ja yleisö on ollut täällä, se on hienoa. Että yleisö on niin, vaikka on voimakkaasti omiensa puolella, niin yleisö on silti osaa arvostaa nimenomaan sitä jääkiekkoa ja osaa niin kuin elää siinä hetkessä mukana. Että täällä ei niinkään välttämättä iloita vastustajien epäonnistumisesta, vaan nimenomaan siitä, että omilla pyyhkii hyvin. Niin, se on totta, mulla on tästä hyvä perspektiivi, koska mun vaimon veli on porilainen ja ihan diehard S-fani. Hän sanoo sitä, että se porukka taas esimerkiksi joka puolella ei kitise eikä halua, että tuomarit viettäisi jäähyjä ja aina niin osaa rehdisti kannustaa ja on yhtenäinen ja hänkin on ottanut muun muassa vapaapäivän huomiseksi. Ja nyt on, joo, Nikolalle terveiset, mutta nyt on semmoinen hetki, että kohta poksattaa pullot ja kuunnellaan mitä siellä tapahtuu. Ollaan hetki hiljaa. Onneksi ollaan studiossa. No niin, ja sinne sitten vaan malja täyteen ja siitä nauttimaan, eikö niin? Näinhän se yleensä menee. Eikö nyt pitää mennä palauttamaan? Hyvä lenkki ja venyttely ja hyvä ruoka ja... Ei, nyt ei palautella enää.
tuplajuoman muodossa ja on se ihan mukavaa palauttelua sekin. Karri oli vielä jäällä. Karri Kivi on vielä jäällä. Hän on viimeinen mies, jota odotellaan tuonne koppiin ja odotellaan tietysti siihen, että Mitä luulet tapahtuu? tässähän on tämä vanha traditio. Saako Karri suihkun, mutta se nyt on jännityksen kohteena ja minä veikkasin, että saa, mutta se ei ole enää tulosvedon kohteena, enkä tiedä löytyykö livevedostakaan. Se kun Karri tuohon pamahtaa, niin kyllä se jollekin tulee aika nopeasti mieleen, että hetkinen, mikäs tossa ei siis valmentaa. Siellä juodaan champagnea. Kyllä Akillekin maistuu. Kellepä ei tässä Tämä on vaiheessa. tosiaan tää urheilun hieno puoli, että ei tämmösiä hetkiä, niin aika vaikea niin Ja sieltä tulee päävalmentaja Kiviä. Katsotaan, onko tässä mitään? muissa ammateissa saavuttaa tämmöistä fiilistä. Lähteekö Karri suihkuun vai jäädäänkö tässä nyt sitten ihan katselemaan tätä palautusjuoman näyttämistä? Musa lähti ainakin soimaan. No niin, Ville tajusi, että tämä on se traditio. Eikä muuta kuin sinne suihkuun. Kovin monta hanaa sieltä ei löydy, joten avataan tämä ensimmäinen ja pistetään päävalmentaja sinne. Karri Kivi, onnittelut. Tässä on kapteeni ja päävalmentaja. Suihkun raikkana. Ja Karri pääsee parrastaan ehkä jossain vaiheessa myöskin eroon. Joo, jos vaan kone löytyy, niin mä luulen, että toi lähtee aika liukkaasti. Joo. Mä ajattelin tuota Karrin tunnettakin hei, ihan oikeesti. Ollut vaikeuksia, tulee toinen valmentaja tilalle ja nyt sä oot tuolla noin, niin ajattele sitä, mistä se tuntuu. Se rupeat oikein miettimään. Kristasta on tänään samalla lautalla, rupeat oikeesti miettimään tätä polkua, niin se tuntuu niin hyvältä. Kateeks käy? No ei tarvi kadehtia. Mut hyvällä tavalla, siis ei iloinen heidän puolesta, ilman muuta. Ollaan iloisia, ollaan onnellisia. Nyt ollaan kovassa. Niin kuin näette, niin täällä on vielä juhlat jatkuu Porissa ja Siellä eläintarhakin kadannut. me pikkuhiljaa sitä juhlaa lopetellaan, mutta saatte jätkät sanoa vielä viimeiset sanat tästä finaalisarjasta, tästä kaudesta ja jos kiitoksia on, niin niitäkin saa sanoa, mutta tässä vaiheessa pistetään homma pakettiin. Masa. Joo, no mun puolesta hieno kausi, loistavat playoffit ja aivan järkyttävän hieno finaalisarja ja loistava S-joukkue, ei voi muuta kuin onnitella. Hattu ylös heille, he on pelannut aivan loistavan kauden. Ja Tapparallekin myös kiitos ja molemmille joukkueille. Ja sitten mun täytyy sanoa, että jotain sympaattista, niin kuin muutkin ajatellut, Ässissä oli ja se just aito se yhtenäisyys. Ja mäkin olin mielestäni Ässien puolella. Ja sitten S-fanit välillä tulkitsi toisin, mutta mä sain kumminkin hyvässä hengessä tämmöisen S-tutin ja mä haluan tästäkin kiittää. Ja porilaisille, mulla on täällä Anoppi, vaimo porilainen, lapset puoliksi porilaisia niin tosiaan vaimon veli, niin mä olen heidänkin puolesta iloinen, kun tiedän mitä se merkkaa heillekin. Kyllä. Ja vaikka, niin kuin tuli sanottua, niin joukkueet muuttuu ja joukkueet välillä lähtee eri suuntiin ja pelaajatkin lähtee, niin tämä hetki on yhteinen. Me nautitaan siitä, me nautitaan myöskin jääkiekosta huippu sellaisesta ja SM-liigasta 4 Prolla myöskin ensi kaudella ja toivotaan, että olette kaikki katsojat silloinkin hienosti mukana. Omasta puolestani on ollut hieno kausi myöskin ja kiitoksia äijät ja kiitoksia kaikille näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Kiitos sulle Juhani. Moi. Kiitoksia. Kiitos. En anna minkään seiso tiellä. Jippikaijei, hei sä tsiikaat voittajaa. Tää on oikeille voittajille, oman elämänsä sankareille. Voiton tahdon silmistä näet, tahdon voimaa täynnä pää. Tää on rakkautta, hulluutta, drivea. Melkein kaiken ton se vaatii. Myös kyyneleitä, verta ja hikeä. Joskus vannomista Herran nimeen. Tää on niille, jotka antaa kaiken. Rocky Balboa, Eye of the Tiger. Jotka tekee enemmän kuin lupaa. Vaikka tulis välin lunta tupaa. Ei voi kelaa, et se tulee noin vaan. Pitää olla valmis uhrautumaan. Vaikka hopeetkin jaetaan. Vain voittajat muistetaan. Tulin voittamaan, en anna minkään seiso tiellä. Jippikaijei, hei sä tsiikaat voittajaa. Tulin voittamaan, en anna minkään seiso tiellä. Jippikaijei, hei sä tsiikaat voittajaa. Tää on pukuhuone tsemppauskamaa. Niille, jotka löytää petrausvaraa. Niille, joilla maistuu verissa. Vaikka mennään vasta tammikuussa. Tää on rakkautta, hulluutta, drivea. Siinä kaikki mitä voittaakseen tarvii. Myös kyyneleitä, verta ja hikeä. Joskus vannomista Herran nimeen. Tulin voittamaan, en anna minkään seiso tiellä. Jippikaijei, hei sä tsiikaat
voittamaan.